No niin, nyt alkoi viikonloppu ja meikäläinen alkoi grillaamaan tossa ja mä en huomannut yhtä videoa, kun mä laitoin sen, kun mä oon kuvannut sen GoProlla, niin mä en muistanut katsoa sitä, menikö se, sen takia mä poistin videon, kun mä en tiennyt, että menikö se full HD:na, kun se on kuvattu 1080p, eli full HD, eikä millään 360p. Ei voi videon muokkaus olla perunaa, jos se on kuvattu sillä tietyllä formaatilla, niin se pitää sitten sillä tietyllä formaatilla lataakin videotupeen, eikä millään saatanan perunalla laittaa sitä. Full HD-video olisi mukaan 360p. Ei sillä lailla. Siitä ei sen enempää, että meikäläinen alkaa nyt hyvää viikonloppua kaikille, ja nyt meikäläinen alkaa grillaan täällä. Grilli käy tuolla kohta kuumana, mutta täytyy pienentää sitä grillin ottakaa, täällä on niin saatanan sotkusta, ettei täällä nyt yhdelläkään kohua yhtään mitä. Ottakaa nyt siinä, että mä saan ees täältä ton vissyn auki. Tosta toi. Mulla on kädet niin perkeleen täynnä. Kyllä käsiä pitäisi olla niin helvetin enemmän. Mutta ei siitä sen enempää. Täällä savuaa jo pirusti. Täältä pitää laittaa pienemmälle. Nää käy niin pirun kuumana täällä tämä. Mulla ei nyt kolmijalkaa tähän ois. Hetkinen. Miksen mä otan sitten kolmijalkaa tosta kolmijalkaa tohon sitten. Tätä kolmijalkaa tästä tähän grillaukseen. Mä ei juman kautta, kun tätä yhdellä kädellä saa tätä hommaa toimimaan. Savuttaa tää niin pirusti tossa. Te nyt näette sen, mitä näette. Ottakaa nyt perkele hetki siinä. Kuvaukset menee nyt miten sattuu. Tää kuvaus on, mä en editoi tällaista. Jos joku ihmettelee, miksi kamera heiluu, niin perkeleesti se heiluu sen, mitä heiluu. Ja sille ei nyt voi... saatana, sille ei nyt voi mitään. Nyt se savuttaa siinä. Tää on sitä aitoa hommaa, että tässä ei niinku sitä sitten hierota sillä lailla paremmin. Että tää on sitä aitoa tupettamista, eikä siitä sen enempää. Nyt se savuttaa. Vähän virtaa koneeseen. Toikin muuttuu, toi muuttuu kohdalleen. Niin nyt lähtee sitten niinku grillaukset, tosta vähän sieniä sinne. Noin, sinne meni sienet. Tästä vähän vissyä naamariin. Noin. Sitten sinne lähtee sieniä, ei kun sipulia, sienet meni jo. Noita pitää kohta käännellä tossa. Äläs lähes sinne perkele kaatumaan. Noi. Tommosta, niin siinä lähtee grillaukset tulemaan ja katsotaan tänne päin tossa. Mulla on siellä on vielä sipulia niin pirusti, siinä on aika pirustista sipulia, että saa kyllä grillata. Siinä on kolme isoa sipulia. Ja siitä sitten tulee sitä grillausta. Nyt vähän grillataan. Vähän nää jännästi vinkuu nää sakutin sienet. Purkki sieltä nää vinkuu kun vikisee kun viimeistä päivää.
Näistä tulee piru hyviä, nää sienet vaan vikisee ja vinkuu viimeistä päivää. Sit kun laittaa kukkosoosia pintaan, niin kyllä lähtee, mutta kyllä alkaa sitten paska haisee sen jälkeen, kun mä sipulia syön. Se kyllä laittaa pienettä. Pitäisikö sienien kanssa pitkästä aikaa keittää makaronia? Hiilaripaskaa, mutta en tiedä sitä, tai spagettia. Kun spagettiakin mulle lahjoitettiin, niin mä en oo spagettia kanssa syönyt pitkään aikaa, pitäisikö tehdä. Sekin on sitä. Vitsi nää vinkuu ikävästi. Ärsyttää toi pieni vikinä. Sienet vikisee. Ihan kuin nää eläis nää saatukin sienet. Mä en tiedä, onko mulla edes riisiä. Riisiä mulla ei taida olla. Riisiä mä laittaisin mieluummin, jos mulla olisi, niin mä laittaisin kiehuun riisiä tulemaan nyt. Mut tällaista grillausta tällä kertaa. Tossa menee jonkun aikaa, kun mä grillailen tästä. Pitäisikö se tällaista laittaa? Yksitoista minuuttia kestää, kun nää tulee. Mä en tiedä tämmöset, että minkälaista näissä on ja paremmin näissä on, mitä kaikkea näissä on. Energiaa näissä on 145 kiloa ja 340 kilojouheja tässä. Kilojouhe oli 145 ja kilokaloria on 340. En tiedä, onko nää sitten hyviä, onko nää sitten nää hiilarispaketit ja tällaiset terveellisiä syödä. En tiedä, mä en terveydessä tiedä näistä tällaisista. Tällä pitemmän päälle nää voi olla aika tumppasia elimistöä, jos näitä syö, niin saataisiin. Mä en ole pitkään aikaan syönyt, niin en oikein tiedä sitten näiden terveellisyydestä. En oikein tiedä sitten tällaisistäkään. Tällaisistakään riisiä mulle ei ole. Joo, semmoista. Mä tuossa laittelin tuolla ton veden tulemaan tosta, että laitan ehkä makaronia tai sitten tässä hakutin hiilarimakaronipakettia, kun muuta nyt ei tällä kertaa ole. Ja makaronipaketti kestää 11 minuuttia. Se on aika saatanasti, mutta ruoanlaittohan on sitä hitaan ihmisen, se ei ole sellaista valmiiseen pöytään menevää hommaa. Tää ruoanlaitto on tosta hikistä hommaa, mutta ei voi mitään, sellaista se on. Kohta alkaa olemaan nämä sipulit täällä valmiita ja tällaista. Ei meikäläinen tässä nyt grillaile ja tällaista, ei muuta kuin näihin vikisiviin tunnelmiin. Tähän. Tällaista ruoanlaittoa tällä kertaa. Kai sitä pitää sitten hiilaripaskaa syödä, kun ei muuta ole.